Hyvä kuulija, minä olen Terhi Spiritual Spasta, energiahoitaja, kanavoija ja omaa sisintäsi elvyttävien meditaatioiden ja äänimaailmojen luoja. Seuraava meditaatio vie sinut paikkaan, joka löytyy syvältä sisimmästäsi. Se on sisäisen rauhan meri, joka tuudittaa sinut lepoon tai antaa sinulle tarpeeksi rauhaa ja tyyneyttä kohdata päivän myrskyt huoletta. Tämä rauhan ja tyyneyden tyyssija asuu sisällä meissä kaikissa. Ja voimme palata sen ääreen, kun tunnemme arjen ristipaineiden, työstressin, omien pääsisäisten äänien tai muiden asioiden aiheuttaman huolen puristavan rintaa, painavan hartioita tai tekevän lepäämisestä mahdotonta. Jos olet nyt aloittamassa päivääsi, ota hetki ja kuuntele itseäsi. Kuuntele sitä osaa sinusta, joka osaa olla hiljaa ja levätä jopa keskellä kaaosta. Koska se rauha löytyy meistä kaikista. Se on aina sisällämme. Se ei ole koskaan ulkoisissa asioissa, jotka voivat päällisin puolin tuoda helpotusta ongelmiin, mutta käytännössä vain harhauttavat jahtaamaan ratkaisuja tavaroista, asioista, esineistä, ihmisistä tai totunnaisista tavoista. Miksi et siis avaisi mieltäsi ja sydäntäsi hetkeksi sille, mikä asuu jo sinussa, sille rauhalle, jonka voit löytää kulman takaa, kunhan maltat istua hetkeksi alas ja hiljentyä itsesi ääreen, huolimatta siitä, mitä maailmassa tapahtuu, tai kuinka kaoottiselta kaikki ympärillämme näyttää. Tämä meditaatio vie sinut paikkaan, missä me kaikki haluamme olla. Oman mielen rauhan ja äärettömän tyyneyden rauhallisten vesien äärellä. Tervetuloa Rauhanmeren meditaatioon. Nyt voit sulkea silmäsi ja hengittää syvään. On aika päästää irti huolista, stressistä ja kaikesta siitä, joka vaivaa sinua jokapäiväisessä elämässä. On aika ottaa yhteys omaan sisimpään, kaikkeen kauniiseen ja hyvään, kaikkeen siihen, joka tuo sinulle rauhaa ja rakkautta. Hengitä siis syvään. Anna rinnan kohota vapaasti. Pidätä hengitystäsi hetki ja päästä ilma sitten virtaamaan ulos suun kautta. Hengitä sisään. Ja ulos. Sisään. Ja ulos. Sisään. Ja ulos. Olet nyt rannalla. Eteesi levittäytyy meri, jolle ei näy loppua
Laineet lyövät laiskasti rantaan. Kuulet rentouttavan kohinan ja uppoat siihen. Ei ole mitään muuta, mitä sinun pitäisi ajatella juuri nyt. Voit keskittyä siihen, kuinka kehosi rentoutuu ja viimeisetkin huolenryppeet katoavat ajatuksistasi. Stressi laukeaa, kun keskityt ympärillesi kuuluviin ääniin. Meri on ääretön. Se tuo mukanaan ikuista rauhaa ja lupauksen siitä, että mitä tahansa elämässäsi käy, sinä selviät kyllä. Aallot ovat kuin viestejä alitajunnaltasi. Ne kertovat sinulle, että sinussa on voimaa, rauhaa ja rakkautta. Anna noiden aaltojen kannatella sinua ja lintujen laulun keventää oloasi yhä enemmän, kunnes et tunne muuta kuin rauhaa, syvää rauhaa. Rauhaa, joka leviää joka soluusi ja sydämeesi. Sinä olet rauha. Ei ole muuta hetkeä kuin nykyhetki. Tämä on syvä rauhan tunne, joka kietoo sinut syliinsä ja tuudittaa sinut uneen. Olet suojassa. Olet levossa. Olet rakastettu. Voit nyt jäädä tähän rentoutumaan ja antaa itsesi vain olla. Voit tuntea kehosi lähes katoavan keveään usvaan. Lopulta leijut aaltojen päällä, vailla huolen häivää.
Olet niin rauhallinen, täynnä tyyneyttä ja voimaa. Nyt tiedät, tämä rauha ja voima asuu sisälläsi. Voit löytää sen aina niin tarvitessasi. Säilytä tämä tunne sisälläsi. Tunne se joka solussasi. Vie tämä rauha nyt mukanasi, missä ikinä liikutkin. Jos olet menossa nukkumaan, toivotan sinulle rauhallista lepoa. Muista, että levätä voi myös silmät auki. Nyt voit mennä rauhassa. Sinua rakastetaan. Sinua autetaan. Etkä ole koskaan yksin. Rauha elää sinun sisälläsi.